Mä oon Dorotea ja mä kuulun Humanit Nenät nenäpäivätiimiin. Sä voit tulla mukaan meidän tiimiin auttamaan nenäpäiväkeräyksessä. Sä et tarvitse välttämättä rahaa, sä voit tulla meidän mukaan kertomaan tästä keräyksestä ja mihin ne rahat oikein menee ja kuka niitä tarvitsee. Tai jos sulla on rahaa, ja kyllä sulla ainakin pikkasen on rahaa, niin lahjoita tähän tekstiviestillä tai mene meidän tiimisivujen kautta Humanit Nenät ja lahjoita sieltä ihan miten paljon sulla on vaan varaa. Nähdään! Moi moi!